Torino on Kärliinan miehestä ja mistä tämä kertoo, siitä tämä seuraava tarkemmin. Ja näitä luentoja on pidetty näiden näyttelyiden ja muiden yhteydessä ja on vuosien varrella, kun kirjakin on ilmestynyt ja muuta, tämä asia on tullut mediassakin usein esille, kun on näitä tilaisuuksia ollut. Niin eräs esitelmän aihe on, ja nimenomaan pääsiäisen aikaan liittynyt sillä tavalla, minulla on ollut paljon apua professori Jouko Martikaisesta, joka on kirjoittanut mun molempiin kirjan painoksiin esipuheen, ja hän on tutkinut Kärlinan jo pidemmän aikaa, ja nimenomaan Kärlinan miehen kuvaa ja sen kuvahahmoa. Ja häneltä on tullut paljon semmoisia ajatuksia, muun muassa tämän esitelmän tematiikkaa niihin, että kyseessä on Kärlina Jumalan ja ihmisen kuva. Kyseessä on ihminen, mutta samalla Jumala, sillä tavalla niin kuin evankeliumissa Jeesus esitetään. Ja Torinon Kärlina Jeesuksen kärsimyksen ja ylösnousemuksen todisteena. Tämä on ollut usein näiden pääsiäisesitelmien tematiikka. Eli Torinon Kärlina tuo tieteellisen evidenssin kautta identifioinnin, kenestä tässä on hyvin suurella todennäköisyydellä kyse. Torinon Kärlinan vainajahahmo on selkeä ja varsinkin, niin kuin on sanottu, niin negatiivikuvassa vielä selkeämpi. Ja siinä voi erottaa ylt ympäri kehoa, haavoja, piiskauksen jälkiä ja naulan jälkiä, kylkihaavan, haavoja päänahassa ynnä muuta. Vainaja on ollut, ei ole maannut suoraan, vaan tämä on niin monenlaisessa tutkimuksessa voitu selkeästi todeta ja tietokonemallinnoksissa, että Kärlinan miehellä on ollut jalat ja polvet koukussa. Kädet on ollut huumalla sukupuolielinten eteen käännettynä ilmeisesti ja melkoisella varmuudella rigor mortis -asennoksessa eli kuolin kohdistuksena, ja kyseessä on ehdottomasti kuollut mies. Semmoisiakin teorioita on esitetty, että Kärlinan mies ei olisi kokonaan kuollut, vaan olisi herännyt sieltä ja jotakin vastaavaa muutakin. Patologit ja monet muut tutkijat on todennut, että ehdottomasti, ja täytyy muistaa myöskin, että roomalainen ristiinnaulitseminen, mikä tässä selvän merkit myöskin on kyseessä, niin ei nämä jättänyt mahdollisuuksia sille, että vainajat ja henkilöitä haudataan niin, ettei ne olisi varmasti kuolleita. Ja ylipäätään ristiinnaulittuja ei yleensäkään haudattu. Uusimmat havaitot Torinon Kärlinan miehestä, että hän on kokenut ankarimman ruoskinnan kuin kukaan, mitä missään tiedetään, ja silti hän on selvinnyt sitä hengissä. Näitä piiskan jälkiä, jos henkilöt, jotka on nähnyt eräitä vuosia takaperin ilmestyneen Mel Gibsonin elokuvan Passion of Christ, missä Jeesusta ruoskitaan todella ankarasti etupuolella ja selkäpuolella ja erilaisilla ruoskilla ja piiskoilla. Silloin kun tämä kirjan ensimmäinen painos ilmestyi 2009, niin olin varovaisesti arvioinut sitä, että Mel Gibson on liioitellut tässä. Mutta tämän 10 vuoden aikana on tullut lisätietoa runsaasti ja Kärlinan miestä on todellakin piiskattu ankarasti ylty ympäri kehoa myös etupuolelle. Eli se on ihme, että tämä henkilö on ollut vielä hengissä, kun hänet on ristiinnaulittu. Tämmöisiä roomalaisen flagrum-piiskan jälkiäkin on todettu yli 50, joka repii ihoa. Kärlinan miehellä on ollut päässään jonkunnäköinen piikikäs päähine, joka vertaantuu erittäin hyvin siihen ideaan, mitä evankeliumissa sanotaan, että Jeesuksella oli päässään orjantappurakruunu. Itse asiassa erilaisia orjantappurakruunun niin kuin kasvi-identifiointeja ja on 2-3 kasvia, joista tämmöisiä oltaisiin voitu tehty. Ja niiden kasvien siitepölyä on myöskin löydetty tämän Kärlinan miehen päänahan seutuvilta ja sen ympäriltä. Eli identifioitiin nimenomaan tämän tyyppisen
piikkikruunuköynnökseen, joita käytettiin, joita kasvoi tuhannankaan Palestiinassa, niin voidaan todentaa käärinlän miehelle. Ja toisin kuin vanhoissa maalauksissa, jossa Jeesuksen pään ympärillä esitetään ikään kuin tämmöinen kruunukranssi, seppelemäinen orjantappurakruunu, niin käärinlän miehellä onkin ollut sellainen lakki tai piikkikruunu päässä, joka on ollut kokonaan peittänyt päänahan. Ja kuinka ollakaan ja kuinka historiassa tiedetään, niin tämä on nimenomaan sen tyyppinen pilkkapäihine, jota roomalaiset sotilaat 2000 vuotta sitten nimenomaisesti olisi voinut ajatella pilkkakruunuksi juutalaisten väitetyksi kuninkaalle. Koska juutalaisilla ja tuolla ja Lähi-idän kuninkailla ei ollut seppelettä niin kuin roomalaisilla keisareilla, vaan heillä oli kokonaisvaltainen hiippa tai päine. Ja jos sen tyyppistä mallintaa, niin täytyy sitten tehdä sen tyyppinen piikkikruunu. Ja siinä mielessä tämä sopii tähän kuvaan myös. Käärinlän miehen harteilla näkyy sen tyyppisiä painaumia, että hän on ilmeisesti kantanut jotain raskasta esinettä. Kaikki viittaa siihen, mikä on yleistä antiikin aikana ja Roomassa ristiinnaulitus käytännössä, että ei kokonaista ristiä, niin kuin ikonografiassa usein esitetään, joka on liian raskas, vaan nimenomaan tämä ristin poikkipuu, niin sanottu patipulum, kiinnitettiin valmiiksi pystyssä oleviin stipestolppiin, joka oli pystypuu, ja näitä sitten irrotettiin ja nostettiin paikalleen. Eli tämmöinen tuomittu on pakotettu kantamaan, tai tästäkin on antiikin ajalta lähteitä, pakotettu kantamaan tämmöistä raskasta poikkipuuta, joka on voinut painaa useita kymmeniä kiloja. 3-40 kiloa, ja piskatulle, ruoskitulle henkilölle tämmöinen on ollut aivan uuvuttava kokemus sinänsä. Ja käärinlän miehellä ilmeisesti on ollut tämmöinen kokemus myös. Käärinlän miehen ranteessa näkyy naulan jäljet, haavajäljet, jotka yhdentyy nimenomaan ristiinnaulitsemusideaan. Ja roomalaiset käyttivät naulaajaa, mutta myöskin usein, että ristiinnaulitut köytettiin risteille, köysille, erilaisiin irvokkaisiin asentoihin. Idea oli nimenomaan se, että ristiinnaulitut ei olisi kuollut nopeasti, vaan että olisi usein päiväkausiakin virunnut risteillä. Sen takia tämä naulaaminen ei ollut aina edes käytäntönä. Joka tapauksessa käärinlän miehelle on tehty naulaus, ristiinnaulitseminen, ja se on tapahtunut sillä tavalla, että tämmöisiä erilaisia mallinnuksia on ollut, että tuolta peukalon tyvestä, kämmen pohjasta on mennyt läpi pienestä luuaukosta naula, joka on semmoisessa kohdassa, että se on nirhaa keskushermoa, aiheuttaa kausaalkisen tuskan, joka on kovimpia tuskia, mitä ihminen voi tuntea. Mutta pitää naulan paikalla, että vaikka olisi kuinka vahva uhri ollut, niin hän ei ole pystynyt repimään käsiä siitä irti. Samalla tavalla on myöskin jalat laitettu ristikkään yhteen niin, että oikea jalka on alempana ja vasen jalka on päällä. Ja siitä on yhdellä isolla naulalla lyöty läpi. Sekin kulkee semmoisesta kohdasta, missä on ollut keskushermorata ja aiheuttanut samalla tavalla äärimmäistä tuskaa. Kolkata poikkesi kaikista Rooman valtakunnan telotuspaikoista erityisesti siinä, että kaikki ristiinnaulitut tuli surmata ja haudata ennen iltaa. Jerusalemin eteläpuolella sijaitsi rikollisten joukkohautausmaan Gehenna. Sinne olisi käärinlän mies Jeesuskin joutunut, ellei muuan Joosef Arimatilainen olisi puuttunut historian kulkuun. Kuten sanoin, kaikkialla Rooman valtakunnassa pyrittiin siihen, koska oli kyse kapitaalirangaistuksesta, kaikkein kovimmasta rangaistuksesta, joka koski kapinoitsijoita, jonka monenlaisia pahantekijöitä ja rikollisia.
ihan samalla tavalla kuin myöhempinä aikoina hirttotuomio tai Ranskan vallankumouksen aikana giljotiini, Rooman valtakunnan ajassa se oli ristiinnaulitseminen. Ja ideana oli nimenomaan, että ne ristiinnaulitset pantiin mahdollisimman näkyville, mahdollisimman häpeällisiin asentoihin julkisille paikoille pelotteeksi, mitä seuraa, kun kapinoi tai tekee ankaria rikoksia Rooman valtaa vastaan. Kolkata oli poikkeus siksi, että juutalaiset oli tunnettuja kapinoimistaan Rooman valtakunnan valtaa vastaan. Ja näitä kapinoita oli usein, ja Rooma oli joutunut tekemään hallinnollisen poikkeuksen Palestiinan alueella, koska se oli strategisesti vielä tärkeä, se kulki tärkeiden kauppareittien ja idän reittien kohdassa. Palestiinan hallitseminen oli Rooman valtakunnan yksi keskeisimpiä asioita, ja ei ollut ollenkaan Roomalle edullista, että siellä oli vähän väliä kapinoita. Sen takia, vaikka roomalaiset oli moniuskoisia ja sallivat erilaisia uskontoja harjoittavan, niin heillä oli myöskin tämä valtakunnan uskonnon ja periaate, keisarin palvonta ynnä muuta. Juutalaiset ei voinut sitä hyväksyä. Heillä oli yksi Jumala ja oma uskonto, ja he halusivat suorittaa sitä omien tapojen mukaan. Rooma joutui antamaan tässä suhteessa juutalaisille periksi. Se tarkoitti myöskin siellä tapahtuvia Rooman valtakunnan telotuksia. Ja Jerusalemissa tämä telotuspaikka oli Kolkata. Ja juutalaiset papit ja muut oli vaatinut ja halusivat, että toisin kuin muualla valtakunnassa, niin kaikki ristiinnaulitut päivän aikana piti olla otettu pois alas ristiltä ja haudata yhteishautaan. Tai äärimmäisessä poikkeustapauksessa haudata sillä tavalla kuin mitä tässä tapauksessa on käynyt Jeesukselle. Ja Joosef Arimatealainen oli valtaneuvoston jäsen, joka omalla arvovallalla ja muulla puuttui tähän asian kulkuun, hankki ilmeisesti kääreliinan ja antoi oman haudan erittäin poikkeuksellisesti Jeesukselle. Ja kääreliinan todistus viittaa myöskin tähän. Se oli kyse arvokkaasta hautaliinasta, jonka ei olisi varaa ollut kenenkään muun kaltaisella henkilöllä. Missään antiikin lähteessä ei mainita ristiinnaulittujen kohdalla sellaista kohtelua, mitä kääreliinan miehille on tehty kahdessa suhteessa. Ensinnäkään missään ei kerrota, että tämmöistä pilkkapäin, että orjantappurakunnalla olisi käytetty ylimääräisenä välineenä, kirjoitusvälineenä, eikä kylkeä puhkaistu. Tämä kyljen puhkaisu samalla tavalla kuin evankeliumissa kerrottu, Johanneksen evankeliumissa kerrottu kahden Jeesuksen kanssa tuomitun ryövärin surmaaminen sillä tavalla, että roomalaiset sotilaat murskaavat heidän polvensa rautaisella tangolla. Sitä käytetään nimitystä crurifragium. Se oli roomalainen harvinainen käytäntö, millä nopeutettiin ristiinnaulittujen kuolemaa. Mutta kuten muualla tilanne oli sellainen, että ne pyrittiin pitämään mahdollisimmankaan hengissä, niin sitä ei käytetty juuri muualla ilmeisesti kuin Jerusalemissa, koska niiden tuntien, päivätuntien aikana, kun ristiinnaulittu virui Jerusalemissa Kolkatalla ristillä, niin iso osa heistä oli vielä hengissä iltaan mennessä, ja heille piti surmata sillä tavalla, että polviluut murskattiin ja hengitys lamaantui välittömästi, kun paino laskee alas. Jeesukselle ja kääreliinan miehelle tehtiin toisenlainen ratkaisu. Hän oli jo kuollut, ja roomalaiset sotilaat totesivat, että kuitenkin he varmistaa sotilaiden tapaan sotilasiskun oikean kyljen kautta viiden ja kuudennen kylkikuun välistä suoraan keuhkopussin ja sydän alaan ja tekee surmaiskun. Ja siinä yhteydessä kyljessä tulee vettä ja verta, ja kääreliinan miehen sen haavan ympärillä on todettu samantyyppistä veriheraa ja seerumia, vesiseerumia, jota evankeliumin kuvauskin on sanonut. Missään ei mainita tämmöistä tapausta, mutta kääreliinan miehen kohdalla asia on tehty juuri näin. Ja tämä kylkihaava on vuotanut selkäpuolelle tämmöisen verijanan, joka on tullut
ilmeisesti kahdessa eri vaiheessa, kun Käärilinnan miestä on käännelty ja nostettu hautaamisen jälkeen näille väliaikaisille liinoille. Ja kylki on vuotanut silloin pitkän verivanan postmortem kuoleman jälkeen selkäpuolelle. Tämäkin on semmoinen yksityiskohta, jota esimerkiksi kuviteltu keskiaikainen väärentäjä ei olisi millään muodon voinut ajatella. Ja mitä ideologiaa ja mitä ajatusta se olisi kenelläkin herättänyt tuohon aikaan. Kun Käärilinnasta nähtiin aikanaan vaan tämä normaali kuva ja selkäpuolen kuva, niin siellä selkäpuolen puolella nähtiin tämmöinen merkillinen jana juova, jota ei aina osattu ajatella edes vereksi. Ja niinpä vanhoissa maalauksissa, jopa Savojin aikana 1400-1500-luvulla, on kopioita Käärilinnassa, missä kuvitellaan, että siellä kulkee jonkunnäköinen köysi tai ketju tuolla selkäpuolella. Ja vasta modernin tutkimuksen valokuvat on paljastunut, että kyseessä on verivana, mikä tulee kylkihaavasta. Tässä on Arma Kristi -esineistöä. Nämä Jeesuksen kärsimyksen välineet, joita on siis nämä naulat, ruoskat, tämä pistokeijas, jolla kylki on puhkaistu, ja piikkikruunu. Ja sitten toi patipulum pölkky, jota kannettiin, ja vielä tämä risti. Kun meillä oli ensimmäinen näyttely, ja kaikissa myöhemmissäkin näyttelyissä Martin kirkossa, niin me annettiin erikoissepille ja asiantuntijoille valmistaa replikat sen tyyppistä välineistä, mitä todennäköisesti Käärilinnan tutkimuksen mukaan on käytetty Käärilinnan miehen kidutuksessa ja kuolemassa. Eli oikean tyyppiset naulat, nämä käsinaulat noin 15 senttiä pitkät, ja toi yksi pitempi naula, joka lävisti molemmat jalkapöydät, on noin 18 senttiä suurina, ehkä vähän isompikin. Piikkikruunu, joka rakennettiin jollain tavalla mallintaen. Ja sitten nämä ruoskat, joissa on lampaanluun teräviä paloita ja metallipallukoita. Ja ne on sillä tavalla kuin arkeologisesti ja muuten ajatellaan ja tiedetään, minkä tyyppisiä nämä roomalaiset ruoskat on ollut. Näitä näyttelyistä on käytetty mallintamassa. Ja kun ikonografiassa myöhemmin ja bysanttilaisen aikana ja myöhemminkin käytettiin Jeesuksen kärsimyksen kuvia ja tehtiin ikoneja, niin näitä esineitä maalattiin ja piirrettiin aina Jeesuksen ristin ympärille ja tähän krusifiksin ympärille kuvaamaan nimenomaan, että ja näistä käytetään nimitystä Jeesuksen, Kristuksen aseet tai Kristuksen kärsimyksen välineet. Käärilinnan mies on haudattu väliaikaisesti. Häntä ei ollut kierrottu hautaliinoihin sillä tavalla, kun kyse on aivan lopullisesta käsittelystä. Tämä johtuu siitä, mikä voi lukea suoraan evankeliumiteksteistäkin, että oli tavaton kiire. Ensinnäkään Jeesusta ei ajateltu ensiksi. Hän olisi normaali tilanteessa laitettu näiden ryöväreiden kerran kehennan yhteishautaan heitettynä haaskoille. Ja se, että Joosef Arimatialainen kävi neuvottelua Pilatuksen kanssa, että voiko hän ottaa haltuunsa tämän Jeesuksen ruumiin, hanki käärliinan, kaikessa meni aikaa. Oli kyseessä kaksoissapatti, pääsiäissapatti, ja juutalaisen sapattitradition mukaan ja perinnön mukaan missään tapauksessa mitään tämän tyyppisiä hautaus- ja muitakaan toimia ei saanut tehdä illalla enää auringon laskiessa, joka pääsiäisen aikaan tuona aikana tapahtui noin 6:30 aikaan illalla. Markuksen evankeliumin mukaan Jeesus kuoli meidän kronologian mukaan noin kello 15 iltapäivällä. Vaikka kuinka yrittää miettiä näitä aikoja siihen, niin missään tapauksessa tämmöiseen pikaiseen hautamiseenkaan ei jäänyt enempää aikaa kuin korkeintaan tunti, mieluummin puoli tuntia. Käärilinnan miestä ei ole pesty muuta kuin osittain. Haavan jälkiä on jäänyt ympäri ruumista. Se, että hänellä ei ole vaatteita, kertoo myös siitä, että hänet oli tarkoitus pukea myöhemmin. Ja koska hän oli alasti, niin häpeällisyyssyistä nämä
rigor mortisissa ristiinnaulitusasennossa olevat kädet käännettiin väkisin tuohon uumalle sukupuolielinten eteen, sitottiin jollakin nauhoilla, polvet jäi koukkuun juuri siinä, sillä tavalla, kun oli ristiltä otettuna. Eli kaikesta näkee, että hän on rigor mortis-asennossa ollut ristiinnaulittuna ja laitettu ja taitettu tämmöisiin liinoihin vaan väliaikaisesti, koska myöhemmin oli tarkoitus tulla voidella ja pestä kunnolla. Ja tämä kertoo suoraan siitä, mitä evankeliumissa, eli kaikki piti tapahtua sunnuntai-aamuna, kun naisten tuli kaikkien yrttien ja voiteluaineiden kanssa sinne haudalle, joka todettiin tyhjäksi. Oikeassa juutalaisessa hautauksessa, ja mistä meillä on Johanneksen evankeliumissa hyvä esimerkki, Lasaruksen kohdalla. Käärinnän miehen hautaus olisi täytynyt toteuttaa asianmukaisesti niin, että olisi täytynyt pestä 7 kertaa, voidella huolella, ajaa parta sekä hiukset, pukea omiin vaatteisiin ja asettaa erillinen kasvoliina huolella käärittyjen sindonien ohella, eli juuri niin kuin Lasaruksella oli. Torinon käännä kertoo pikaisesta ja väliaikaisesta hautausmenettelystä siten, miten evankeliumissa kerrotaan. Oli kiire, koska sapatti oli alkamassa ja tarkoitus oli tehdä edellä mainitut hautausvalmistelut kunnolla vastasunnuntaina. Tällöin jäljellä olivat kuitenkin vain tyhjät käärinliinat. Erilaisia mallinnoksia, kuinka käärinnän mies on haudattu ja sidottu. Ja meillä on myöskin näissä näyttelyissä ollut hautamallinnos ja sitten meillä on tilattu kankaita, jotka on mitoitettu suurin piirtein samaan mittaan, mitä käärinliina, näiden kaikki ne sivukappaleet ja tukikankaineen. Ja meillä on mallinnettu hautatilaa sillä tavalla sidottuna, miltä tämä käärinliina paketti, tyhjä paketti näytti silloin, kun tullaan sunnuntaina katsomaan tyhjää hautaa. Käärinnän sivukappale, niin sanottu side strip othonia, joka jossain vaiheessa on leikattu irti tuosta pääkankasta, on saattanut olla käärinnän tutkijoiden mukaan sellainen pitkä nauha, joka on vain kierrottu tämän taitetun kankaan ympärille pitääkseen se yhdessä. Ei tiukasti, vaan ylipäätään, että se on siinä ympärillä haudattaessa väliaikaisesti. Tämä on yksi mahdollisuus. Ja sitten paljon myöhemmin liinot, kun on ollut säilytyksessä, niin se on vain ommeltu siihen takaisin. Käärinnän miehen kuvajainen on epäkesko. Tämä sivukappale tekee jo sen, että kun se liitetään, niin vasta silloin tämä kuvahahmo tulee täysin keskelle pystysuunnassa. Mutta myös jalkojen kohdalla, nimittäin käärinnän miehen varpaita toisessa jalassa ei näy kuvajaisena ollenkaan. Jos me kuvitellaan keskiaikaista taiteilijaa, joka tekee ikonimallin tämän tyyppisestä hahmosta, niin taiteilijat vihaa epäsymmetriaa. Tämä on ehdottomasti tämmöinen pyhä kuvaus tehty niin, että kaikki mitat sopii täysin keskelle. Se, että tästä käärinnän miehen kuvaajasta puuttuu varpaat, on myös yksi osoitin siitä, että tämä kuva on syntynyt normaalin luonnollisen prosessin kautta. Käärinnän miehen hautakangas käärinnä on ilmeisesti käännetty, taitettu jalkapöytien kohdalla ylitti ja sidottu niin, että se on ollut yksi syy, minkä takia tämä varvaskuva ei ole hahmottunut. Ja Johanneksen evankeliumi korreloi erittäin hyvin sen kanssa, mitä Torinon käärinnässä tiedetään tutkimusten kautta. Ja Johannes on ollut silmin näkijä ristiinnaulitsemissa ja kun sanottiin, niin nämä kylkihaavan todistus ja muut on siinä ollut. Ja Johanneksen evankeliumissa lukee näin. Ja kun hän kurkisti sisään, näki hän käärinnät siellä. Hän ei kuitenkaan mennyt sisälle, niin Simon Pietarikin tuli hänen perässään ja meni sisälle hautaan ja näki käärinnät siellä ja hikiliinan, joka oli ollut hänen päässään, ei pantuna yhteen käärinnöjen kanssa, vaan toiseen paikkaan erikseen kokon käärittynä. Silloin toinenkin opetuslapsi, joka ensimmäisenä oli tullut haudalle,
meni sisään ja näki ja uskoi. Johannes 20:5-8. Johanneksen evankeliumissa ja muissakaan evankeliumissa ei kuitenkaan mainita sitä, että käärilinna olisi jäänyt tällainen kuva. Se onkin ollut kaikkina vuosikymmenellä, kun käärilinna on spekuloitu aidoksi tai väärennökseksi, niin nimenomaan kirkollisten piirien, pappien ja muiden tärkein argumentti ja uskovaisten argumentti, että käärilinna ei voi olla Jeesuksen käärilinna, koska evankeliumissa ei mainita siinä olevaa kuvaa. On varma, jokseenkin varma, että nämä runsaat piiskauksen jäljet ja verijäljet itsessään kautta ruumiin on jo selkeästi muodostanut verisen kokonaiskuvan kankaalle selkäpuolelta ja etupuolelta, ilman että siitä on voitu erottaa erikseen mitään muuta kuvaa, joka tämä ruumis olisi voinut jättää. Tutkijat on melko varmoja siitä nykyään, että käärilinnan kuvaajan on kokenut kahden suuntaisen kehitysprosessin 2000 vuoden aikana. Ensinnäkin niiden liinassa olevien hauta-aineiden ja monien muidenkin tekijöiden kautta, ja osa on semmoisia, mitä me ei osata edes selittää, niin on erittäin todennäköistä, että aluksi se sen tyyppinen kuvahahmo, mitä me selkeästi tunnistetaan, ei edes erottunut käärilinnasta, vaan se oli verinen hahmo, joka sinänsä jo riitti niille, jotka sen säilytti pyhäksi Jeesuksen käärilinnaksi. Ja kun verijäljet haalistuu ja aika kuluu, niin se varsinainen kuva on alkanut kehittyä selkeämmiksi. Ja on erittäin todennäköistä, että käärilinnan koko kuva ja hahmo on ollut kaikkein selkeimmin näkyvillä bysanttisella aikana Edessassa ensiksi ja sitten myöhemmin Konstantinopolissa. Tätä tukee myöskin ne todisteet, silminnäkijätodisteet, jotka tuohon aikaan Konstantinopolissa vierailivat, kun heille näytettiin tätä pyhää käärilinnaa, on säilynyt dokumenttia kuvaa, kuinka selkeästi tämä vainajahahmo erottuu kaikki ne piirteinä siitä kankaalta. Sitten sen jälkeen se on taas alkanut haalistua. Ja kohden nykyaikaa se haalistuu pikkuhiljaa koko ajan. Kun käärilinnasta otettiin ensimmäinen valokuva 1898, ja sen jälkeen sitä on kuvattu useissa eri yhteyksissä nykypäivään asti, tutkijat ovat voineet todeta, että tämän 100 vuoden aikana käärilinnan haamukuva on hiukan haalentunut ja jatkaa tätä prosessia ilmeisesti tulevaisuuteen. Tämä on yksi tärkeimpiä syitä myös sille, että käärilinnaa näytetään erittäin harvoin julkisesti. Ja sitä säilytetään sen takia arkonkaasulla täytetyssä metalliarkussa erittäin hyvien teknisten suojatoimenpiteiden ympäröimänä tänä päivänä. Johanneksen evankeliumi mainitsee sudariumin, joka oli erikseen käärittynä. Tämä Johanneksen kuvaus siitä ja täsmällinen kuvaus siitä, että miten hän näkee haudassa olevat liinat, on erittäin merkityksellinen. Ja nimenomaan tämä on mielenkiintoista huomata, mitä hän puhuu sudariumista. Koska meillä on Espanjan Oviedossa, Asturiassa säilynyt liina, joka on tuommoinen pienen pyyhkeen kokoinen, muistaakseni 80x50 senttiä, oleva erittäin suttuinen verinen liina, jonka pidetään pyhänä Jeesuksen kasvoliinana tai sudariumina. Sudarium Christi on yksi sen nimityksiä. Viime vuosikymmenenä on tutkittu ja analysoitu tätäkin liinaa paljon ja yhdessä torinnan käärilinnan kanssa, ja voitu todeta, että mitä suurimmalla todennäköisyydellä kyse on juuri siitä liinasta, joka on ehkä ollut mainittuna Johanneksen evankeliumissa, sudariumista, joka oli erikseen käännettynä. Ja nämä kummankin liinan todistukset kertovat, että ne on kuulunut samalle vainajalle. Tämä sudarium, joka on erikseen ollut käärittynä,
ei ole samanlainen sutarium, joka mainitaan Lasaruksella olleen päällä silloin, kun hänet oli pesty, ruumis oli pesty ja huolellisesti kaikki oli suoritettu hautaustoimenpiteet, jolloin pannaan puhdas sutarium kasvoille peitoksi. Vaan tämä on erillinen sutarium, jota käytettiin juutalaisessa yhteyksessä ristiinnaulittujen ja kidutettujen kasvoilla kuoleman jälkeen lyhyen aikaa peittämään haavajäljet ja keräämään sen veren, jota oli, koska juutalaiset kammoksui verta ja sen näkemistä. Ja ristiinnaulittujen päälle, jota harvoin kuitenkin sitten loppujen lopuksi haudattiin sillä tavalla, kun tämä käärinnän mies on haudattu ja Jeesus on haudattu. Mutta tässä tapauksessa kuitenkin tämmöinen sutarium ilmeisesti on ollut pään ympärillä lyhyen aikaa. Ja koska se oli verinen ja koska juutalaiset edellytti hautausprosessissa, että kaikki, missä on vainajan verta, niin pitää haudata vainajan kerran hautaan yhdessä. Niin tämä liina piti olla erikseen käärittynä juuri niin kuin Johannes on sanonut. Ja koska on kyse tilapäistä hautauksesta, niin se oli mukana haudassa. Tätä sudariumia on ehkä kaikkein eniten tutkinut professori Mark Kuskin Espanjasta, Espanjan käärinnän instituutista. Mark Kuskin oli Suomessa ensimmäisessä järjestetyssä käärinnän seminaarissa Savonlinnan näyttelyn yhteydessä 2012 yhdessä professori Bruno Barbriksen kanssa. Ja meillä oli erittäin mallikas menestyketjäs seminaari siellä. Ja Mark Kuskin esitteli tätä sudariumon käyttöä. Tuossa kuvassa on mallinnos siitä, miten hän laittaa oman luentonsa yhteydessä tämän liinakopion, sudariumkopion Brunon päähän ja mallintaa sitä, miten tätä oli käytetty. Meillä on dokumenttitietoa varmuudella, että sudarium on tullut Espanjaan 600-luvun alussa. Ehkä 616 tai 608. Ja sitä ennen tarkempi tieto, että se on tullut Aleksandriasta ja sitä ennen, että se oli pari vuotta aikaisemmin ollut Jerusalemissa. Jerusalemista se siirrettiin Aleksandriaan ja kuljettiin laivalla Kartageenaan, Espanjaan noina vuosina siksi, että persialaiset oli luomassa isoa valtakuntaa ja vallottivat tuohon aikaan osan Lähi-Itää. Ja he vallottivat Jerusalemin ja sieltä pyhiä esineitä kuljettiin ensiksi Aleksandriaan. Egyptihän on aina ollut juutalaisten ja muiden kristittyjen yksi pakopaikko ja Aleksandria varsinkin. Mutta sen jälkeen persialaiset lähestyivät Egyptiä ja olivat valtaamassa Egyptin ja Aleksandrian ja taas piti lähteä pakenemaan. Ja silloin tätä sudariumia ja muita kuljettiin sitten ainoaan paikkaan, mikä tuntui sopivalta tuohon aikaan Länsi-Euroopassa. 600-luvun alussa ei ollut kristittyjä valtioita, oikeastaan juuri muuta kuin visikoottien Espanja. Ja se tuntui sopivalta paikalta. Ja sitten kun islamilaiset vallottivat Espanjaa, niin tätä käärinää jouduttiin kuljettamaan pohjoiseen. Ja lopulta Asturian vuoristoon, josta sitten vuosikymmeniä, vuosisatoja myöhemmin alkoi Rekunkoista ja Espanjan takaisin valtaus Maureilta. Siellä Asturian vuorilla tämä liina on sitten säilynyt turvassa Oviedon kaupungissa. Vuonna 2016 tehtiin Pyhän Auran kirkossa restauroititöitä. Tämä edikula, tämä hautakammio, joka on pidetty Jeesuksen hautapaikkana, niin oli sen marmorirakenteissa oli vaurioita ja romahdusvaara oli ilmeinen, niin erityiset asiantuntijat kutsuttiin paikalle muun muassa Kreikasta, Ateenasta, jossa on vuosikymmenen ajan erittäin hyvä ekspertiisi restauroida kreikkalaisia ja roomalaisia temppeleitä. Ja tässä on kyse tällaisesta vastaavasta projektista. Kutsuttiin parhaimpia asiantuntijoita suorittamaan restaurointityötä. Siinä restaurointityön yhteydessä purettiin osa niistä rakenteista ja tultiin niin lähelle, tai oikeastaan ihan sille lähelle, joka menee siihen alkuperäisen hautatilaan, hautapaikkaan. Löydettiin se alkuperäinen hautakiviaines, minkä päälle myöhemmin rakennettiin kirkko paikalle. Ja tällöin tultiin 300-luvun alkuun.
joka vahventaa sitä, että juuri tämä paikka on identifioitu Konstantinus Suuren ja hänen näitinsä Helenan tekemien tutkimuksen kautta siksi paikaksi, joka on ollut Jeesuksen hautapaikka. Tässä yhteydessä erilaisilla tekniikoilla muilla myöskin paljastui, että se alkuperäisen hautatilanne, joka mitat on ollut kuutiossa noin 2x2 metriä kanttiinsa, niin siinä tilassa on säilynyt nämä alkuperäistä kiviseinää 1,5 metrin korkeuteen. Ja sen hautatilan avaaminen on vahvistanut erittäin vahvasti sitä, että kyse, jos ajatellaan Jeesuksen hautapaikkaa Jerusalemissa tai sen ympäristössä, niin pyhän haudan kirkon identifiointi täksi on käytännössä varmentunut. Alun perin, ennen kuin Konstantinus Suuren aikana, kun kristinusko vapautui Rooman valtakunnassa, niin kun juutalaiset kapinoi kahteenkin otteeseen, niin he joutui hylkäämään Jerusalemin 66-70 sotien aikana ja sitten vielä toisen merkittävän kapin aikana, keisari Hadrianaksun aikana 125-130. Ja sen jälkeen heitä kiellettiin ylipäätään asumasta siellä Jerusalemassa enää. Roomalaiset oli niin kyllästynyt juutalaisen kapinointiin, että he käytännössä hävittivät vanhan kaupungin ja rakensivat roomalaisen Aelia Capitolan nimikseen kaupungin päälle. Ja kaikkiin juutalaisille pyhiin ja kristityille pyhiin paikkoihin rakennettiin roomalaisia temppeleitä. Sellainen käytäntö, missä vallottava kansa alistaa jonkun maakunnan tai alueen tai kansan, niin yksi tärkeitä tehtäviä on tavallaan voittaa myöskin näiden voitettujen jumalat. Ja kaikki pyhille paikoille, me tiedetään Suomenkin historiasta, että pakanatemppelien ja paikkojen kohdalla rakennettiin kirkkoja. Tämä sama käytäntö on ollut joka puolella maailmassa vuosituhansien ajan. Eli roomalaiset rakensivat temppeleitä juuri niille paikoille, jossa on ollut juutalaisten temppeleitä ja missä on ollut kristittyjen tärkeitä paikkoja. Niinpä Jeesuksen haudan kohdalla rakennettiin Venuksen temppeli. Kun 300-luvulla Konstantinuksen äiti Helena, vanha äiti, oli kiinnostunut, suoritti ensimmäisiä oikeastaan kunnollisia arkeologisia kaivauksia, niin kuin sanotaan arkeologian tutkimuksessa voidaan sanoa, aika systemaattisestikin vielä, koska meillä on sitä kertomuksia, niin tämmöinen temppeli on ollut niin kuin majakka, joka on osoittanut, missä paikasta pitää lähteä kaivamaan. Ja sieltä alta löytyy sitten tämä hautatila. Todennon käännön mysteeristä suurin on kuitenkin se, että miten ruumis on voinut kadota liinojen sisältä. Siis on voitu todeta, että ruumis ei ole ehtinyt mädäntyä ja mätänemisprosessi ei ehtinyt tapahtua ja semmoinen tapahtuu alle 3 vuorokautta pitää olla aika ja ruumis on kadonnut alle 3 vuorokauden sisään sieltä. Kaikki selitysyritykset ja hypoteesit on vajavaisia. Nykyisin eniten kannatusta on sanottu niin sanottu koronapurkausteoria, jossa pallosalama on muistuttava käsittämättömän nopea dematerialisoimasta ruumiista lähtöisin oleva energiavirtaus jättää jäljet kankaaseen kaikilla sillä olevista objekteista. Paitsi että tämä Kärlinan kuvajainen negatiivissa näkyy selkeämpänä, niin se näyttää ikään kuin kelluvan. Se koko hahmo. Se ei siis ikään kuin rigor mortisissa makaa suoraan liinojen päällä, vaan ikään kuin on ilmassa. Ja lisäksi se näyttää niin kuin topografian kartan, joka muistuttaa hologrammia. Tämä on erittäin ihmeellinen piirre myöskin. Tutkijat arvelee, että siinä prosessissa, joka on synnyttänyt sen ruumiin katoamisen, koronapurkaus tai killian tai mikä tahansa merkillinen voima, jota me ei tiedetä, niin on ollut aivan käsittämättömän nopea, käsittämättömän voimakas fokusoituna tiettyyn tilaan ja paikkaan. Ja se joidenkin teoreettisten näkökulmien mukaan on kohottanut ruumiin
aivan käsittämään lyhyeksi hetkeksi ilmaan ja valokuvannut sen ja kadottanut atomeiksi sen itse ruumiin. Ja kuvaiset on jäänyt ylös ja alas kankaalle. Erilaisia ajatuksia siitä, että minkälaista voimasta on kyse, mutta eräiden arvioiden mukaan se käsittämätön purkaus on tapahtunut jossain frekvensissä tiettyjen nanosekuntien aikana, joka ei saa olla piiruakaan liian vahva eikä piiruakaan liian vähä, vaan aivan tietyssä kohdassa. Ja siihen kohdennetaan 450 atomivoimakallan täysenergia lyhyen hetkeen, ja se vaan voi synnyttää kuvan. Tutkijat testasivat vuonna 2011, koska tämmöistä energiaa ei missään saada valjastettua tietenkään, teoriassa ja käytännössä, onko mahdollista ylipäätään tämmöiselle pellavakankaalle ja kankaalle saada aikaan tämmöistä niin kuin energiapurkauksen tai plasmapurkauksen kautta olevaa kuvajaista. Ja tutkijat onnistui paljon pienemmällä energiamäärällä fokusoituna tässä tietyssä frekvensissä aikaansaaman kuvioita ja hahmoja kankaalle. Eli siinä mielessä, että teoria sopii kuvaan. Mistä tässä on kyse? Tieteessä tarvitaan aina testattuja toisintoja. Se on yksi tieteen tekemisen tärkeimpiä argumentteja. Ja tieteessä kuitenkin tänä päivänä ja nykypäivänä yhä enemmän kohdataan ilmiöitä, varsinkin avaruustutkimuksessa ja ylipäätään meidän ympärillä olevissa ilmiöissä, mennään kvanttitekniikoihin ja muihin, jossa meillä ei enää pädekään ne normit ja selitykset, joita normitieteessä on totuttu pitämään. Me joudutaan koko ajan avaamaan uusia ikkunoita ja ulottuvuuksia, jotka on meille mysteereitä. Koko universumin rakenne ja selitys, jopa alkuteoria ja alkuräjähdys on asetettu uudelleen ja uudelleen kyseenalaiseksi. Puhutaan singulariteetista, eikä me päästä kuitenkaan siihen alkupisteeseen ihan täysin. Puhutaan jopa, mitä ennen sitä oli, ja nykyään ajatellaan tällaistakin. Singulariteettia ei voida toistaa, mutta ei myöskään sitä, mitä Kärlän todistaa tämän miehen kohtalosta, että hän on ainutlaatuinen tapaus, joka on dematerialisoinut ruumiin katoamaan hautaliinoista ja jättänyt kuvan. Onko tässä kyse toisesta singulariteetista ja onko mahdollisesti tässä kyseessä nyt nimenomaan se tieteellinen toisinto, mitä tieteen tekemisessä tarvitaan? Toinen on käännön todistus viittaa ainoastaan yhteen päätelmään. Se on ihmeellisellä tavalla säilynyt uskontomme perusteen hautaliina, johon on mystisellä tavalla piirtynyt hänen fyysisen haamonsa. Toisin sanoen se on valokuva Jeesuksesta. Viittasin jo tuossa alussa näihin kasvon piirteisiin, kuinka levollisia ne on. Jouko Martikainen on sanonut näin. Näistä kasvoista säteilee ihmeellinen rauha, arvokkuus ja päättäväisyys. Vihasta, tuskasta ja katkeruudesta ei ole merkkiäkään. Niiden ilme on levollinen, aivan kuin kuvattu nukkuisi ja olisi silti valveilla. Itse ajattelen tälläkin tavalla, että ketään koskaan ei ole kirjoitettu yhtä kovin, että hän on menehtynyt vasta ristille. Silti hän saattoi sanoa, isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Vuonna 2017 todennäköisesti pidetään vuosittain useita isoja kansainvälisiä konferensseja, joissa tulee uusia tutkimuksia ja muuta. Washingtonin osavaltiossa Pascossa oli 2017 tosi iso konferenssi. Ja on merkille pantavaa, että kun siellä oli noin 40-50 eri luentoa eri teemoista Kärlinaan liittyen, niin kymmenkunta luentoa ja teemaa käsitteli yksinomaan sitä, millä tavalla tämän koronapurkausteorian ja tämän valtaisen energiapurkauksen lähtökohdista Kärlinaan kuva on voinut syntyä. Se kuvastaa jo sitä, että yhä isompi osa vakavista tieteentekijöistä
on kääntymässä sille puolelle, että käännelmän kuva voidaan selittää ainoastaan tällaisella tavalla. Kaikki väärennysteoriat ja muut on jo vuosia sitten osoittautunut kestämättömäksi. Ja siinä konferenssissa Robert A. Rocker kiteytti tämän käärinlan merkityksen. Usein kysytään sitä, että mikä merkitys käärinlalla on. Hän kiteytti mielestäni aika mallikkaasti tämän asian näin, että todennon käärinlina on kuitti. Kun me mennään kauppaan, niin me saadaan kuitti ostoksista ja suorituksesta. Se on aina todiste siitä, että kaikki on niin kuin kunnossa. Me voidaan tarkistaa sitä, mitä on ostettu, kaikki yksityiskohdat, mikä päivämäärä, kuka on ja koska on ollut. Se on dokumentti ja kiistaton todistus siitä. Se on resepti, kuitti, suoritetusta asiasta. Todennon käärinlina kaikki ne todistuksineen kertoo. Siinä on kuitattuna kaikki ne yksityiskohdat, mitkä me voidaan lukea evankeliumista. Se on kuitti ja todistus siitä, mitä Jeesus on ollut. Ja miten hän on kuollut ja mitä hän on lunastanut. Ja sitä, että hinta on maksettu.